Matteus 20. We'll read the first 16 verses. Ensimmäiset 16 jaetta. I'll read verse 1. Minä luen jakeen 1. Then everyone will read verse 2. Ja sitten te juot. Then I'll read verse 3. Kaikki luemme jakeen 2 ja hän lukee jakeen 3. I will continue that. Ja niin edelleen. Matthew 20. Matteus luku 20. For the kingdom of heaven is like a landowner who went out early in the morning to hire laborers for his vineyard. Ja kun hän oli sopinut työmiesten kanssa venäjästä päivältä, lähetti hän heidät viinitarhaansa. And he went out about the third hour and saw others standing idle in the marketplace. Sanoi heille, menkää tekin minun viinitarhaan, kohtuus on, sen minä annan teille. Again he went out about the 6th and 9th hour and did likewise. Kun hän lähti ulos 11 hetken vaihdelleen tapasin oikein toisiaan siellä seisomassa ja sanoi heille, miksi se? They said to him, because no one hired us. He said to them, you also go into the vineyard, and whatever is right you will receive. Mutta kun ilta tuli, sanoi viinitarhan herra tilasi häntä, kutsu työmiehet maksamaan palkkaa viimeisestä alkaen ensimmäisimmästä. And when those came who were hired about the 11th hour, they each received a denarius. And when they had received it, they complained against the landowner. But he answered one of them and said, friend, I am doing you no wrong. Did you not agree with me for a denarius? Let's read the last two verses together. Is it not lawful for me to do what I wish with my own things? Or is your eye evil because I am good? So the last will be first and the first last. For many are called, but few chosen. I want you to look to your neighbor to the right of you. Katsokaa oikealla puolella olevaa naapurianne. And tell him or her, don't be too smart for your own good. Kertokaa hänelle, älä ole do not be too smart for your own good. Fiksu omalle hyvällesi. To the person on your left, don't be too smart for your own good. Älä ole liian fiksu hyvyydellesi. Älä ole liian fiksu omalle hyvällesi. Niin. Heavenly Father, we give you praise today because you are God. Taivaallinen Isä, me annamme sinulle, me ylistämme sinua, koska sinä olet hyvä. There is no searching of your wisdom. Sinun viisauttasi ei voi tutkia. There is no end to your understanding. Sinun ymmärryksellesi ei ole loppua. We worship at your throne today. Ja me palvomme sinua valtaistuimellasi tänään. And we ask that you breathe upon this great congregation of your people. Ja me pyydämme, että sinä hengität tämän seurakunnan päälle. Let your instruction come to us clearly. Ja anna Herra suo, että sinun ohjeesi tulevat kirkkaasti. Let us perceive your words with simplicity and understanding. Että me ymmärrämme selkeästi ja ymmärryksellä sinun sanasi. Thank you, Heavenly Father. Kiitos taivaallinen Isä. In Jesus' name we pray. Jeesuksen nimessä. Please sit down. Once again, the topic of what I want to share with you today is don't be too smart for your own good. Vielä kerran se teema, älä ole liian fiksu oman hyväinen. Oman hyväsi tähden. Oman hyväsi tähden, niin. Älä ole liian fiksu oman hyväsi tähden. This is a common story, I believe. Tämä kertomus tässä on hyvin tiedossa oleva
tai tunnettu. And I'm sure you've heard a lot of preaching about it. Ja varmasti olet kuullut monta saarnaa tästä. And how he talks about the grace of God regardless of human failings. Ja kuinka se puhuu Jumalan armosta riippumatta inhimillisistä epäonnistumisista. I'm going to look at it from a slightly different direction. Mutta nyt tänään aion katsoa sitä hieman eri suunnasta. But that doesn't disagree with what you have known about this passage before. Mutta se ei ole ristiriidassa sen kanssa, mitä olet aikaisemmin kuullut ja opetettu tästä kohdasta. If you look carefully in verse 2, jos katsot tarkkaan jaetta 2, and everybody knows about the first group, they were the ones that worked the longest, right? ja me kaikki tunnemme tämän ensimmäisen ryhmän. Se oli se ryhmä, joka oli työskennellyt kaikista pisimpään. And they were the ones that were hungry when everybody got the same thing. They were angry. Se olivat vihaisia siitä, että kaikki saivat saman maksun päivän päätteeksi. Because they thought they deserved better. Koska he ajattelivat, että he saavat enemmän tai ovat ansainneet enemmän. But I want us to notice something else that is different about them. Mutta heissä on myös jotakin muuta, joka on erilaista. He said, now when he had agreed with the laborers for a denarius a day, he sent them into the vineyard. Jakeessa 2 sanotaan, kun hän oli sopinut työmiesten kanssa denarista päivältä, lähetti hän heidät viinitarhaansa. That was the first group. Se oli se ensimmäinen ryhmä siis. In verse 4, let's see what happened to the subsequent groups. Ja sitten jakeessa 4 se seuraava ryhmä. He said to them, go, you also go into the vineyard, and whatever is right I will give you. Ja hän sanoi heille, menkää tekin minun viinitarhaani, ja mikä kohtuus on, sen minä annan teille. So right from the beginning we see the difference in mentality of the two groups of people. Heti alusta alkaen me näemme tämän kahden ryhmän niin kuin välillä olevasta ajatuserosta. For the first group, he agreed with them about what their wages will be. Sen ensimmäisen ryhmän kohdalla hän sopii työmiesten kanssa, mikä se palkka tulee olemaan. The Greek word that is used there, I'm not a theologian, I have to check it out. Se kreikankielinen sana tässä is also translated as bargaining. Sitä voidaan kääntää myöskin niin kuin kaupankäynniksi. Symphonesis. They negotiated with the master before they went to work for him. He neuvottelivat isännän kanssa, mistä hinnasta he tekevät sen päivän työn. But for the second group, they trusted in the mercy of the master to determine what was right for them. Mutta sen toisen ryhmän kohdalla he luottivat siihen, että heidän isäntänsä armossa antaa heille se, mikä on oikein. I want to bring this out today because when we read this scripture, we consider those people greedy and selfish. Haluan tuoda tämän tänään esille, koska me ajattelemme, että nämä ihmiset olivat ahneita. But I want you to see a little of them in yourself this morning and in myself. Mutta haluan osoittaa jotakin pientä heistä, teissä kaikissa ja meissä. Because after all, everybody knows that if you don't watch out for yourself, no one is going to watch out for you. Koska me tiedämme, että jos et pidä puoliasi, niin kukaan ei pidä puoliasi. I think that's why Ricardo's people would say that you are taking care of numero uno, right? Number one. Niin, Ricardo sanoi, että minä pidän huolta numero unosta, eli itsestäni. They tell you before you go for a job interview, you must have a salary range in mind. Kun menet työhaastatteluun, niin sanotaan, että sulla varmasti on joku palkka mielessä. Don't underestimate yourself. Älä aliarvioi omaa itseäsi. Learn to stand up for yourself. Opettele nousemaan, puolustamaan omaa itseäsi. Don't trust in the mercy of another person to determine what you deserve. Älä luota toisen ihmisen armollisuuteen sen suhteen, mitä ansaitset. Isn't this the wisdom? Eikö tämä ole se viisaus? But that was exactly what the first group did. Mutta näinhän tämä ensimmäinen ryhmä toimi.
All they did was to ask, how much are you going to pay me for the work that I'm going to do He for you? kysyivät, että mitä sinä maksat meille, jos me menemme sun peltoon. And they negotiated the terms. Ja he neuvottelivat ehtoja. They didn't start working for the master until they were happy with the Ja salary. he eivät aloittaneet töitä ennen kuin he olivat sopineet ja tyytyväisiä siihen palkkaan. It reminds me of a pastor I listened to once. He was preaching. Se tuo mun mieleeni erästä pastoria, joka kuuntelin joku aika sitten. Hän saarnasi. According to him, when God called him to ministry after graduating from school, Hänen mukaan hän kertoi, että kun Jumala kutsui häntä palvelukseen koulun jälkeen, he took a chair and sat down. hän otti tuolin, istahti siihen And he took the second chair opposite him. ja hän otti toisen tuolin vastapäätä, asetti sen vastapäätä itseänsä. He asked the Holy Spirit to sit down. Ja hän pyysi Pyhää Henkeä istumaan tuolille. You know I'm not a slouch. Tiedät, että minä ole slouch. Yes, I'm not just an ordinary person. En ole mikään tavanomainen henkilö. I was one of the best students in my class. Olin luokkani yksi parhaimmista. And I have good career prospects. Ja minulla on hyvä visio oman urani suhteen. So I'm going to work for you on one condition. Joten aion nyt palvella sinua tai olla sinun palveluksessasi yhdellä ehdolla. Any day I see any of my classmates that is richer than I am, Sinä päivänä, kun minä näen, että joku minun luokkatovereistani on minua itseäni rikkaampi or is more successful than I am, tai menestyksekkäämpi kuin that's the end of our contract. meidän sopimuksemme loppuu siihen. So if you want to keep me in your company, you better pay me better than every other Joten person. jos haluat pitää minua yhtiössäsi, niin sun pitää maksaa minulle paremmin kuin muille. That was all these people were doing. Ja näin nämä ihmiset menettelivät. They were just trying to watch out for themselves. He halusivat pitää omia puolia, huolehtia itsestään. And as natural as that is, Ja niin luonnollista kuin se onkin, and as acceptable as it is, ja hyväksyttävää, that is not the attitude of the kingdom. mutta se ei kuitenkaan ole Jumalan valtakunnan asenne. We do not serve in the vineyard of God based on how much we have demanded from God to pay us. Me emme palvele Jumalan viinitarhassa sen perusteella, mitä me vaadimme hänen maksettavakseen meille. We go into the vineyard and labor from morning to night, not knowing how much he is going to Me pay menemme us. sinne viinitarhaan tekemään töitä 9–9 tietämättä, kuinka paljon hän meille maksaa. Or if he is even going to pay us at all. Tai maksaako hän ollenkaan. Because we know that we do not need to watch out for ourselves. Koska me tiedämme, että me emme tarvitse huolehtia itsestämme. My job is to serve him. Minun tehtäväni on palvella häntä. His job is to take care of me. Hänen tehtävänsä on huolehtia minusta. And the lack of understanding of this very fact Ja tämän tosiasian ymmärtämättömyys was responsible for the first sin in the Garden of Eden and almost every subsequent sin after that. oli taustalla sille ensimmäiselle näyttämölle siellä Edenin puutarhassa ja kaikille muille tapahtumille sen jälkeen. Adam and Eve only knew that they should not eat of the tree in the middle of the garden because God said so. Adam ja Eva tiesivät vain, että he eivät saisi syödä siitä keskellä puutarhaa olevasta puusta, koska Jumala oli niin sanonut. There was no explanation of why it was wrong. Ei ollut mitään selitystä sille, miksi se oli väärin. There was no principle to check it against. Ei ollut mitään periaatetta, mitä vastaan sitä voisi tarkistaa. There was no Bible to consult to confirm that it was right. Ei ollut olemassa raamattua, johon olisi voinut vedota tai katsoa, että oliko se oikein vai ei. They had to trust God for the knowledge of what was right or wrong. Heidän piti luottaa Jumalaan siinä sen tiedon suhteen, mikä on oikein ja mikä on väärin.
And if you read that chapter very well, that was what the devil used to get them. Ja jos luette tuon luvun tarkasti, niin se oli se, mitä paholainen käytti heitä He vastaan. didn't promise them money. Ei paholainen luvannut heille rahaa. He only promised them that when you eat it, your eyes will be open. You will be as wise as God. You will know for yourself right from evil. Hän vain sanoi ja lupasi, että jos sinä otat tuosta, niin sinun silmäsi aukeavat ja sinä tulet olemaan niin kuin Jumala, osaat erottaa hyvän ja pahan. In other words, you would not have to depend on God to understand what is right or what is wrong. Toisin sanoen, sinun ei tarvitsisi enää olla riippuvainen Jumalasta päätellessäsi, mikä on oikein ja mikä on väärin. You will know it for yourself. Vaan sinä tiedät sen itsekin. Just in case one day God decides to confuse you. Jos kävisi niin, että eräänä päivänä Jumala päättääkin hämmentää sinua, It's always good to know it for yourself. on hyvä tietää se itsekin. And after that, the Bible said the woman saw the fruit. Ja sen jälkeen sanotaankin Raamatussa, että nainen näki. And it became desirable to her. Ja se hedelmä tuli hän halusi sitä, niin. The inability to trust God with my life is the basis of disobedience and sin. Kyvyttömyys luottaa elämäni suhteen Jumalaan on epäluottamuksen perusta. And I like this man in the Bible. His name is Jacob. Ja pidän tästä Jaakobista Raamatussa. I like him because none of us wants to associate with him. Pidän hänestä siksi, että kukaan meistä, no one of us, we don't want to associate with him. Kukaan meistä ei haluaisi olla hänen kanssaan tekemisissä. Because he wasn't a nice guy. Koska hän ei ollut mukava tyyppi. But actually he is every one of us. Mutta itse asiassa hän on jokainen meistä. And I like this story because he shows the story of how a man can start from the natural power and strength of man and end up in the place of the grace of God. Se osoittaa, kuinka ihminen voi aloittaa siitä luonnollisesta voimasta ja kuitenkin päätyä Jumalan armon varaan. But his journey wasn't always that smooth. Mutta hänen matkansa ei ollut aina yhtä tasainen. When he was running away from his brother, he had a vision. Kun Jaakob pakeni veljensä, niin hänellä oli näky. How many of us remember that vision at Bethel where he saw God? Kuinka moni muistaa sen näyn, mikä Jaakobilla oli, kun hän pakeni? The ladder that came from heaven to earth, and God introduced himself and essentially transferred to him the covenant of Abraham. Kun ne tikapuut ilmestyivät ja Jumala puhui hänelle ja itse asiassa siirsi hänelle sen lupauksen, minkä Jumala oli antanut Abrahamille. Because when you read the blessing of Isaac, Isaac didn't actually transfer the blessings of Abraham to Jacob until God appeared to him. Itse asiassa kun me luemme, niin Iisak ei siirtänyt sitä Abrahamille annettua lupausta Jaakobille ennen kuin me näemme, että Jumala ilmestyi Jaakobille. Promising him the land of Canaan and the seed by which all the families of the earth will be blessed. Ja lupasi Jaakobille Kaanaan maan ja kaikki se hedelmä, siemen tulee siunatuksi. That was a great and divine and heavenly moment. Ja se oli suuri ja taivaallinen hetki. When God broke down through the barriers and descended to transfer this generational blessing and covenant upon a man. Kun Jumala mursi esteiden läpi ja siirsi siunaukset ihmisen päälle. And when he woke up, he felt it because he said, "This is the house of God and I did not know it." Ja Jaakob herätessään sanoi, tämä on Jumalan huone, enkä sitä tiennyt. Such a spiritual response to a spiritual moment. Todellinen hengellinen vastaus hengellisessä hetkessä. But no. Ei. What did he say? Mitä Jaakob sanoi? Jos you go with me, kuljet minun kanssani and you keep me, ja pidät minusta huolta,
and I return back to this place, ja tulen takaisin tähän paikkaan, then I will serve you. Sitten minä palvelen sinua. And I will bribe you with 10% of whatever I stole from my Ja minä annan 10% kymmenykset siitä, mitä minä olen that I stole from my uncle. Jota minä vein, kymmenykset siitä, mitä mä vein setäni Laabanin. God was presenting to this man the opportunity of a lifetime. And what did he stop to do? To negotiate with God. Jumala oli antamassa hänelle niin kuin elämän pituisen tarjouksen. Ja mitä Jaakob teki? Hän pysähtyi käymään kauppaa Jumalan kanssa. I will serve you. Palvelen sinua. I will give you 10% of everything ja I annan have. kymmenykset kaikesta, mitä minulla on. But only after 20 years that you have walked over me and have come back to this vasta place. sitten 20 vuoden jälkeen, kun sinä olet pitänyt minusta ensin huolta. And you know, for 20 years he missed that essential purpose of God for his life. Mutta tiedättekö, että sen 20 vuoden aikana hän menetti sen keskeisen tarkoituksen, mikä Jumalalla oli häntä varten. Until he was coming back. Kunnes hän palasi. And his brother Esau was coming with trouble. Ja hänen veljensä Esau tuli vaikeuksien kanssa. So he learned to bow before God and say, bless me. Ja hän oppi polvistumaan, kumartumaan Jumalan eteen. He had the humility to confess before God that my name is Jacob. Ja hänellä oli nöyryyttä tunnustaa, että hänen nimensä on Jaakob. I'm a selfish, greedy trickster. Olen ahne petkuttaja, joka huoleni vain itsestäni. And God ja Jumala changed his name to Israel. Muutti hänen nimensä Israeliksi. And the Bible says when he left Penuel, the sun rose upon him. Ja Raamattu sanoo, että kun hän lähti Penuelista, niin aurinko nousi. Because he finally understood the response of a man upon whom God is calling. Koska hän lopultakin ymmärsi miehen vastausta sille, kun Jumalan käsi on hänen tai Jumala on hänen päällään. That man does not negotiate the terms of his employment with God. Sellainen mies ei neuvottele Jumalan kanssa työskentelyn ehtoja. He just goes into the vineyard and does the job that God has given to him. Vaan hän menee viinitarhaan ja tekee sen työn, jonka hänen isäntänsä on antanut tehtäväksi. Because the master for whom he is working is not an evil man that you must grab your salary from him before he gives it to you. Koska se isäntä, jonka palveluksessa hän on, ei ole paha isäntä, jolta täytyy ikään kuin siepata se palkka, mikä kuuluu. He is the loving father who understands what I need more than I do myself. Hän on se rakastava isä, joka tietää meidän tarpeemme enemmän kuin me itse. And that will give me back more than I deserve. Ja joka antaa takaisin enemmän kuin mitä me ansaitsemme. Because the gifts that I get from God are not a consequence of the work that I do for him, but for the grace of